No niin, eli suomalaiset eniten tienas Voltin perustaja Mikko Mikki 6 yhteensä 79,5 miljoonaa euroa vuonna 2022 keskiviikkona julkaistujen verotietojen perusteella. Toisena tulokärjessä on Pekka Kopra, saha-alalta tuttu yrittäjä, joka viime vuonna myi Versowood Group-nimisen firman veljelleen. Ja kolmantena tuttu nimi eli Supercellin perustaja ja toimitusjohtaja Ilkka Paananen. Sitten pari muuta nostoa. Eka nainen suurituloisimpien listalta löytyy sieltä 23. Hän on Anja Lyrtö, joka tienas varaosayhtiö Koivunen Oyn myynnillä, näin kertoo Talouselämä-lehti. Sadan eniten tienannin joukossa ei ole yhtään alle 30. Nuorin on Heikki Herlin, 33 vuotta. Hän tienas 16 eniten. 1000 suurituloisimmankaan joukossa ei ole kuin jokunen alle 30-vuotias. Eniten on 5-60. Niin ja tänä vuonnahan suurituloisilla ei ollut mahdollisuutta piilottaa tietoja listalta, joka annetaan medialle.